Minun on ehkä pikkasen paremmin, vähän se tökkii. Mitä aikuisviihdettä sulla on siellä tulossa? Ei mitään aikuisviihdettä sulla latailet siellä oikein, kun lakaa niin paljon. En mä mitään. Mitä et myö? Mitä en myönnä? Ei jotakaan osaa olla, kun on stream. No on ihan normaalisti juoksen sen jälkeen. Niin, ja niin se, on, se on ihan hyvä. Se on hyvä lähtö. Josko päätä? Älä perkele. Aina kun mä haluan mennä tonne, mä saan kaaleita. Rasismit. Rasteilta pääsy kielletty. 2019. Mistä paska? Mm. Ette koske. Ette koske siihen. Minun! Ajattakaa oksa. Minun oksani. Täällä pidetään sulkaa. Kuka saa tänä? Mä olin varempi, se oli pretikaiden. Mä palaan nyt. Mä kuolen nyt. Toisaa kuolla. Ei se mitään. Me ei tarvita ketään muita katsojakin, mulla on bubble. Apua. Mitä teit oikein sinne, että Samari oksi tän hito piirakon? Se on pian kaikki. Noin. Se on oksa viidakko. No. Tää bubblella on apina. En tykkää apinoista. Niin, sä oot itse sellanen. Hui! Melkein putosi. Ää, bubble varo! Bubble. Make, mä laskeuduin sun päälles. Hyvä. Melkein osuin infinkin. Älä nyt meitä tapa. Mine, bubble! Bubble, Dream Team Bubble! Se... Apo! Pitäis myös miettiä, niin milloin sä oot menossa sinne säästää? Vai onko se... Ää, se tekee se, mutta vittu! En ehdi, mut mene silti. Silleen. Okay, yeah. Tulee, mä en jaksa väissä. Päite vaan. Mä kysyn, että ajatellaanko me sitä, että suomalaiset on enemmän masentuneita kuin toisia. We don't think that we are more depressed, we know we are. So there's it's a difference. Samaista on vähän vaikea sanoa millä. Masakin luokitellaan kansansairaudeksi Suomessa. Mm. Tosin näitä teinien huomioon on huoraus masennukset, niin niitä ei lasketa, koska ne ei oikeastaan. No joo. Kahti, kun mä ilkeä, mut se on tosiasia. No tein tekee sitä. Mm. Näiksä saakeli. Siit jäi. Kaikki kuolee. Apo, ei mun näin pitää kauas pitänyt mennä. Arvo. Kaikki kuolee, säkin kuolee. Mä en kuolenkaan. Mulla on muuten... Säkin palat. Ammun toi. Hyvä. Mäkin oon tullut. Mä luotan suhun, koska mä en tästä selviä. En mäkään selviä. Mäkin! Selvi nyt, saatana! Mäkin! Infesettä kuolee aina maalivivan jälkeen, mikä sun ongelmas on? Ne tulet menee mulla paljon nopeampaa kuin mulla. Mm. Au. Kivasti sen poltin siitä. Jeepä! Oi jumalauta! Tekee mieleni röyhtäistä. Röyhtäistä. En tiedä, sieltä tulee. Miksi sä teit sen kilven? Ei, säkin palaat. Mä oon silti otat sen kilven. Olis voinut jättää sen mullekin.
Minun kelpi on nyt se. Eten tämä tunnetta uudestaan. Oi, ota tämä. Juoksin ohi. Apua! Paniikki sieltä. Paremmin. Kaikki se on. Pelaa itse, sä vaan hippuloit siellä takaa. Anna, vähän mä hiuloin. Ei saa hippuloida. Anna mä vähän. Ei. Musta tämä nyt kauheasti keskityttää. En mäkään. Nyt mennään polipallolla. Miksi SV? SV juoksee! Emme saa mitään enää. Juokse, poni, juokse, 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 juokse. Mene, mä tiedän, mene, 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 sä menet. Mä tajusin, että se pyörii paljon paremmin, kun mä en sattumaisin kuvannut ollenkaan. Aika jännä. Hajotaan sinua. Okei, et hajota sitä, onko se makee? Meni jo kaikki. Siinä oli yksi. Meksit vei mun kaikki kielet. Ota mä annan tolle yhden. Sä oot poltissa. Millä toi mukaan se critical kirveen kun perkelee? Paskan marja, sä on minä. Toi palaa. Nexitti palaa. Exitti palaa. Eiku nexitti. Brexitti. Hui! Hui helvetti, että oli muuta lähellä. Mä palaan, mites sulla menee? Critical bolt, kiitos. Mä oon viimeisenä. Pidän ton palaamaan. Mä kuolen. Hyvästi. Kivasti heitti siitä. Mexit heitti Brexitin. Mä oon taisin vähän kumpleilta viisseinä. Täällä palaa. Lil Daddy. Mikä näissä helvetin Alice ja Janeissa on, kun ne aina kun sä heität itseasiassa taaksepäin, niin se on silleen magneetti, lol. Se oli mun kuva semmonen näköinen. Ei niitä ketjuja! Ei ketjuja! Ei mitä? Jee! Sä heität koko molasi. Mitä? Mihin sä nyt jäät? Täältä mä tuu. Mä en jo. Ilman sua et kestä. Jäsenet! Ja vien sulta kaiken. Ai en mä muista niitä sanoja. Nyt menee nuotivirsiarvosta. No aika pahasti. Mä yritän. Älä yritä, se ei sovistu. On hiljaa. Tiimistä mitään. Jätkä te niin seinään vielä ohi mennessä. Totta kai. Jaa. Joo. Nyt mä potkin kädessä. Varo, saatana! Joku on nyt... Me ei teitä kuin minä. No mä yritän, mut ku... Mä oon tulessa. Apua. Mä kuolen. Tämä, kiitos. Mä menetin mun mittarinkin, saatana. Älä ammu. Kiitos. Tappakaa Rose. Mitä? Mä paska kaveri. Tää tyhmä ystävänpäivä. Mä en oo sun kaveri enää. En mäkään oo mukaan. Kiitos kaveri.